Sitten niin ajattelin, että vietäänpä kun siitä auto tässä vähän matkaa sen jälkeen. No sehän lähti ajaa meidän perään. Ja just käännyttiin sitten johonkin semmoselle ihan pikku mettäuralle, minne ei varmasti kukaan mene. Näyttää, että sehän tulee häkkäri perään. Ei se muuta, sehän vaan halusi kysyä, että mikä ihmeen homma tämä on, kun tyypit täällä keskityöllä ajelee. Mutta kohta kääntyy. Jatketaanpa tästä varmaan huomisen puolella. Meillä ei enää kovin pitkä matka tonne Peräseinäjoelle, missä on rilliä auki. En tiedä jäänkö mä siihen. Näkkäpä sitten. Vastaan tulevaa liikennettä. Kaikkea. Kello on jonkun verran yli keski. Jo 21 minuuttia yli lauantai. Lauantain puolelle. Ja 77 kilsaa kataaseen. Mennään täällä tämmöstä Kanavaranta nurmikko gravelia. Aika hienoa. Nyt tuli valua. Aakeli. On tämmönen savikraveli. Joo. Tää on niitetty kuitenkin tää tie. Joo. Olkoon likainen valkeus, niinku valkoinen valkeus, mikä? Eikö se? No. Toi kanava, mistä sen tulee? En mä muista, mä katsoin sen kyllä aikaisemmin. No, tää on aika hieno. Nyt saa nähdä, että minkälaista kuvamatskua tää Insta kuvaa tämmöisessä valaistuksessa. Ruudulla näyttää aika hyvältä. Niin näyttää. Oikein hyvältä. On kyllä ollut upia yllätys tämä kanavatie. Tosiaan luulin, että tämä olisi paljon enemmän jotakin pello keskellä. Ja sinne olisi kaivettu kanava, mutta ei tää ollut melkein kokonaan mettä. Vähän erilaista mettää ja ihan pikkusen suotakin vieressä. Ehkä tää vielä muuttuu, mutta en valita. Tutum. Noniin. Päästiin pikku siltaa pitkin semmoista heiluvaa yhtä liukasta lankkua. Ja ajetaan sitten täällä tämmöstä hienoa polkua. No tänne. Tää on vähän niinku Pekka olisi piisannut reitin. Mutta mä oon kyllä yllättävän hyvä tää polku. Täällä luonnollisesti. Joo, täältähän tuli niin iso polku jo. Muuttu tieksi. Ei tämä näytä siltä, mutta onhan se mahdollista. Vähän mutaakin löytys. Nyt alkoi saamaan taas päästä muumibiisit. Ei kuitenkaan mörkö. Iloiset biisit. Tää on se nyt sitten juhlaa, kun saa ajaa tällaista. Näkytään 8 millisillä kumeilla. Sammuttaa vapa ruokkiviä ja juuria ja mitä niitä nyt on olemassa. Muita renkaita, mutta haluaisesti tuhoavia asioita, ennen kaikkea niin jäärenkaallisia renkaita, tuhoavia asioita. Kello on pikkusen yli 2 ja ollaan jossakin metässä sekoilemassa. Mentiin äsken niinku aika pihan näköisen jutun läpi. Mutta täällä on ihan joku retkeilyreitin merkkitolopat ja aika kivistä. No tuossa näkyy tommonen merkkitoloppa taas.
Mennäänkö me tänne? Minne tänne? Joo. Se on hyvä täällä yrittää sekoilla ja väistellä kiviä ja juuria ja flättejä ja snakebiteja ja tämmösiä ja samalla kuvata ja navigoida ja katsoa karttaa. On täältä joku mennyt pyörällä. Näyttää siltä tämä polku taas. Mitä? Pitkokset! Tuosta vähän tuohon ja sitten tuohon. Noin. Pääsee ja pitkoksia. Ai että. Tämä on hienoa. Kahtokaa nyt. Harvoin pääsee ajamaan pappiskalla näin hyviä pitkoksia. Monesti on niin iso tuo rakotusalankkuja välissä, että ei uskalla ajaa ja tää tippuu sinne ja kiekosta tulee Pringelsia. Että on hienoa. Täällä näkyy välillä tommosia märkiä jälkiä, että onko täällä joku käynyt vähän kastamassa renkaita suossa. No, upiata. Ja kohta pääsee vääntämään. Tossakin oli tämmöset märät jäljet. Sitten on vähän tiukempi käännös. Taipuuko? Taipuu nätisti. Yhden lankun pitkosta ja nyt pitää jää vähän varovaisemmin. Noin ja minkäs tämä polku menee sitten täällä? Täällähän on hienoa sekoilua. Oi että. Ajetaanpa taas. Vähän saa kahtoa taas tarkemmin täällä, että ei ajaa mihinkään kovin terävään kiveen. Ei kuitenkaan kiinnosta sulata rengastöihin täällä. Pimi äsä. Kai se reitti menee tänne. Tossa on aika hyvä suo. Tippuako? Ei edes. Pääsi vielä ajamalla. Pääsee. Vääntää. Ihan kivaa välitystä. 46-20. Pystyy vielä ajamaan tätä. Kai sitä 18kin olisi voinut ajaa, mikä tässä oli, mutta olisi ollut vähän tiukka. Älä revi renkaita. Näkeeköhän täällä yhtään mitään? Tää on hyvä testi nyt tälle kameralle, että minkälainen on pimiäkuvaus. Sanottiin, että on parempi pimiäkuvaus tätä kuin vanhemmissa. Ei mulla näitä vanhempia instoja ole ollut, mutta päästäänkö me nyt sille Nevagravelille? Kai me tänne mennään. Voidaanko katsoa? Joo, tänne näin. Tää on vähän Nevagravelilta, mutta ei tämä välttämättä ole vielä se pätkä. Mihin ne muut jäi? On tuolla jotakin valoja takana. Aha, hieno. Tämmönen piristää ihmistä. Hienoa. Mutta navigoida. Hienoa pätkää. Sanonko jo 8 kertaa? Tuollahan tää teki tietenkin paljon kovempaa vielä. Tuossa on tähän paremmat valotkin. Tuolta tähän tulee ihan tuo
pulloteline ja pullo tulee vähän valo eteen, kun ei meinaa oikein olla enää tilaa tätä ohjaustanko todella lyhyessä suorassa osassa. Mutta oi, täällähän on komia laavusto suorastaan. Se polku menee tänne. Kai. Vähän mutaa ja vähän kalliota. Mistä täältä pääsis ajamalla? Pääsisikö täältä? Aika hyvä. Alkaa vähän käsiväsyä tämä kuvaamista. Ei viitin laittaa tätä niin takuuttamaan tuohon vaakaputkiakaan vasten tätä linssiä. Pidetään tätä. Dum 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 dum. Mistä on hyvä ajolinja? Ehkä se ylisi. Ainakin meni ajamalla. Vientää. Tai siellä joku valo tulee takana vielä. Tuomas vai Juha? Joku aivan muu. Niin, tuossa oli vähän aikaisemmin, niin yksi tyyppi pitää lemmätä olkapäätä tähän, että se on jotakin vissiin kaatunut ja ei mennä. Oli jatkanut kuitenkin. Olen kun 506 kilsaa ajanut, mutta ei ollut olkapää mennä pysyä paikallaan, niin se oli soittanut ambulanssia. Siinä oli jo muutama muu tyyppi siinä varmistamassa, että kaikki hoituu. Niin turhaanpa siihen jää jäätymään. Mutta melko sissi, että oli ajanut kuitenkin useamman kilsa. Niin ettei olkapää mennä pysyä paikallaan. No niin. Nyt kynnetään sitä Nevaa-gravelia. Tuolla eessä näkyy tosi kaukana hirviä valoshow, mutta veikkaan, että siellä joku menee aika hitaasti. Ei silleen, ettenkö itenkin menisi tässä. Mennään vähän noita vehmeitä paikkoja olla tässä. Ja sitten sieltä tulee niitettyä pajukkoa tai jotakin tonne lokaareiden väliin. Silleen ei niinku haittais tässä, jos on sitten vähän leviämmät renkaat. Tässä on vaan pistää kiinni tämä kamera taas tähän pyörään, niin vähän helpompi ajaa. Otetaanpa välillä kamera kiinni pyörään. Onko meillä kivaa? Joo. Oliko tuo sen Neva? Tämä on se Nevaa-graveli. Joo, vaihteet on varmaan ihan kiva juttu. Joo, pienet vaihteet on kyllä hyvä. Joo, mutta me jatkamme tonne. No, täällä tunkataan. Taas välillä pystyis kyllä ajamaankin. Nevaa-gravelista selvitty ja kello on 2.30 aamulla. Ei mennyt kukaan ohi. Siellä ne takana tulee. Oisan tuo Tuomas siis oikeesti päässyt varmasti ohi, jos haluan. Meni sitä Nevastakin ehkä puolet ajamalla tai jotain semmoista. Ja kyllä se meinas vähän imien noita 38 mm renkaita ja sitten se välitys on 46-20.
alaselkä ei oikein tykkää semmosesta runttaamisesta. Ei se kyllä tykännyt sitä tunkkaamisestakaan. Mutta nyt saa taas ajella tässä. Paljonko meillä on mittarit? 114 ja päästään kohta Pojanluoman huontopisteelle. Oliko se edes Pojanluoma? Minä tiedän. Kuitenkin Niemelän Tero. Oliko se äiti kämpille? Siellä on huoltopiste. Saa täyttää vesipullot ja syödäkin vissiin jotakin. Mutta joo, eihän se ole enää kuin joku 360 kilsaa suunnilleen. Hyvä jatkaa. No niin, 121 kilsaa mittarissa ja kello ei edes 3 ja se on 10 vailla 3 ja suopumme Niemelän huoltopisteelle Pojanluomalla ja täällä on komia panderollikin ja likainen lakeus. Tänne näin. Täällähän on muita. Oh. Uhkaa vaikka muille jakkaa. Joo, täällähän on hetkeksi siihen ottamaan ja otetaan tuo ja katsotaan mitä täällä. Tällä on komia valoshow siellä suolla. Näkyy teidän, mä en tiedä oliko teidän vaikka keitten valot näkyy siellä kaukana ees. Mites täällä on mennyt? Siinä, että hengissä olla. Hyvä. Eteenpäin. Niinkö? Niin. Joo, että on ollut kiva. Onko teille? Onko näin nähnyt Jari? Se on ihan tuossa kohta perässä. Se jäi ostamaan jonkun kokiksi sieltä grilliltä, mutta ei oo saanut meitä vielä kiinni. Okei, joo. Se varmaan tykkäsi rengasvalinnastaan tuolla äskeisellä pikkupätkällä. 2.2 reiskingit, mutta nyt vois syödä jotakin. Eikö niin? Vähän voitot. Joo. Näyttää terveelliseltä lounaalta. Juu, tää on hyvä. Miten on Tuomas? Onko vielä motivaatiota? Siitä vähän motivaatiota. Tuosta voi ottaa motivaatiota lisää, jos mennään loppua kesken. Terveellinen lounas täällä menossa itselläkin. No niin, sehän meni putkeen ehkä. Tuossa äsken taiteellessa vähän polulla. Niin toinen noista kiinnikkeistä, millä mä pitää nyt 360-kameraa kiinni, että se pyörässäni murtu. Ja sitten mä pystyin se vielä yhdellä kiinni. No ei pysynyt, niin se tippui. Sitten piti juosta takaisin hakemaan. Se nyt tulee yhdellä paljon. Mutta joo, kuvataan nyt kännykällä, pystyn 360-kamera reppuun vähäksi aikaa. Kun kohta ei ehkä enää tarvi valua, niin mä saan siitä yhden varakiinnikin, niin saa taas se 360-kameran tuo vähän nopeammin saataville esille. Oli aika tehokas tauko siellä Pojanluomalla, ehkä 11 minuuttia ehkä suunnilleen. Ja sitä jatkamaan. On täällä vähän vilipunen taas. Jos olisi vähänkään pitempään tänne taukoon, olisi pitänyt sitä enemmän vaatetta. On kivaa polkua täällä. Harmi, että täällä joutuu taas vähän. En tiedä, pääsikö tuosta ajamalla. Otetaanpa rauhasti. Onko yhdellä kerralla mennään tällä pyörällä, niin katsotaan välillä. Voinko mennä oikeaan suuntaan. Ollaan edelleen. On nättiä. Vanhaa tiepohjaa. Äänen muuta on ottanut vieläkään kiinni. Mitähän ei jäänyt? Louna nautiskelee polusta, niin se pitää. Oli äsken tuossa aika lähelläkin. Niin että oikein mettäraikasi kun juttu pojilla luisti siellä. Niin se pitää, tää on ihan hauskaa. Mutta minäpä nautin tästä ja kello on varmaan kohta 4 ja täällä on oikeesti aika kirkasta. Tällaiseen nyt ehkä meidän kännykällä vielä näytän siltä, mutta kohta ei kyllä oikeastaan tarvitse valoja mihinkään. Hienoa maastoa ja piirrytään löydetty reitillekin. Ei se kello vielä 4 ole. 129 kilsaa metrissä. Että ei ole enää etuvalo päälle. Voin ottaa ton takavalonkin pois. Mä vähän mietin, että pystyykö tuo takavalo muun Cerberus
kiinni tuolla laakassa. Vielä pysynyt. Voisi ottaa sen pois, mistä en tarvi. Ei lennä se sentään jonnekin. Tuossa tosiaan, ei tässä nyt varmaan näe, mutta tuossa on noin pari kiinnikettä. Tässä toinen tähän murtutussa äsken. Ottaa sitä etuvalosta sitten toinen kiinnike siihen, niin saa taas puhuttaa sun toiselle. No niin, tästä käännytään. Onko tämä nyt Liikan polku? Ja täällä on speedkoksia taas. Ai että ihan. Täällä mennään. Ja ottiko se laajakulma? Otti se mukavaa kalliopolkua. Vähän heikkoja pitkoksia välillä. Ja mennään vähän luistaa vielä. No mutaiset kengät polkuttaa pois. Lukkopolkimista olisi hyötyä. Semmosia laitetaan. Vähän otti lokaarikikkiin, että saa pari kertaa. Tää varmaan terikoon. Olisi kivaa tämmöstä kalliogravelia. Hieno. Anna tänne olla menossa. Joo. Hieno pätkä. Käki kukkuu ja kahdet ei maalimerkit. Onhan se keltainen. Ei ne on vaihepyöräilijät vieläkään ottanut kiinni. No miksipä se pitäiskään väksä. Upia maasta. Kyllä kelepaa. Kiitoksia kun on tämmönenkin pätkä tänne saatu ja taas pääsee pitkoksiin. Vähän sihtaamista yhdellä kädellä. Mennään. Nämä on jo vähän heikommat pitkokset, niin täällä saattaa tippuakin rengas tonne väliin, niin pitää ajaa aika varovasti. Tää on vähän niinku tää yhdellä kädellä tämä homma, niin tää on taas ihan saakeli tyhmä. Apua. No ei vielä pyytää. No nämäkin meni sitten ajamalla. No niin, pistähän Pekka se kännykkä pois, niin ennen kuin sattuu jotakin. Päästiin Liikan polun pätkän läpi ja sitten ollaan tämmöisellä aivan huikealla huttona takana. Upieta louta. Nyt näkeekin paremmin. Tuossa on tuo valo pystyssä, missä näkyy tuo ehkä kellertävä virtanappi. Sais sen tuon nuippe. Tuon toisen rikkoutuneen korvikkeen. Joo, minkä me mennään täällä? Vähän pelkkää alamäkiä. Valita. Eli Maajoella, kun me ollaan. 7 astetta lämmintä ja kello on 3.55 ja minkäs me jatketaan tästä. Mennään tänne. S-Market Ilmejoki oli siellä. Täältä mä poikkean hieman eri reiteille, kun mä oon ajanut aika iso osa tästä seuraavasta osasta. Pyörä ja urheilu. Marianan grilli. Kyllähän on ollut polttassa. Oli hieno tuo pyörä ja urheilu. Sitten meillä on täällä siltakerho. Olen mä tästäkin mennyt jo. Ilta. Ootko varma? Tuolta ja sitten me käydään kahtomassa täältä tämmöstä pahtasta. Pahtasta, kuka niin sanoisi? Se hieno. Mä otan nyt täälläkin käydä jo. Ja se mittaan se silti hieno. Se on vielä tänne ja ihan ei mennä käyttää ympyrää vaan. Tän tänne. Täällä kunnan talo. Joo, no mä mietin tossa, että on täällä nyt vähän vilipuna, niin tässä juomapullossa on jäätä.